Allas Siipulin suunnittelu sai inspiraationsa omasta ympäristöstään ja rakennuspaikastaan. Kun me aloitettiin se hanke, niin tiedettiin, että tälle paikalle tehdään uimala. Ja siellä oli silloin pysäköintialue, joka antoi aika vähän niin kuitenkin suuntia, että mitä tähän kuuluisi tehdä. Tähän paikkaan haluttiin toiminta, haluttiin kaupunkilaisille aktiivinen paikka, jossa voi uida, jossa voi järjestää kaupunkitoimintoja. Se, miten se muotoiltiin tähän paikkaan, miksi se terassi nousee maan tasosta kurkottaa kohti taivasta, niin se oikeastaan liittyy siihen niin kuin kokemuksen draamaan, että noustaan sieltä perustasolta kohti taivaita ja kohti ulappaa. Ja samalla tämä rakennuksen muoto luo semmoisen suojaisen etelän avautuvan pihan ja toisaalta sinne ilta-aurinkoon niin kuin länteen avautuvan tämmöisen kahvila-ravintolaterassin. Allas Siipulin arkkitehtuurissa ehkä tärkeintä, että miten luodaan keskelle kaupunkia näin merkittävälle ja arvokkaalle paikalle rakennus, joka on samaan aikaan tunnistettava ja tämän oman aikamme tuote, mutta samaan aikaan kunnioittaa ympäristöään ja niitä erityisiä piirteitä siinä, että sen paikkaan liittyy. Kestävän kehityksen kuvakulmia on otettu huomioon Allas Siipulissa useammalla eri tavalla. Valittu materiaali on puu, joka on uusiutuva luonnonvara. Siellä on aurinkopaneelikenttä katolla, jolla tuotetaan energiaa sekä veden lämmittämiseen että rakennuksen lämmittämiseen. Ja rakennuksen lämmöneristykset ovat ihan normaali vaatimuksen mukaista, vaikka ne voisi olla kevyemmätkin, koska tämä on tilapäinen rakennus. Uima-altaiden päällä on lämpöeristävä suoja, joka vedetään sinne aina yöksi, jotta minimoidaan energian kulutus. Ja siinä on ikään kuin tehty kaikki, mikä on tehtävissä, mutta samaan aikaan ehkä pitää sanoa ääneen, että se, että meillä on lämmin vesi allas taivasalla, niin siinä on energiatalouden haaste. Se, miten lapsia ja nuoria huomioitiin tai kuultiin tässä suunnitteluvaiheessa, niin se meni aika lailla niin sanotun normikaavan mukaan. Eli keski-ikäisillä ihmisillä on joku oletus, mitä nuoret kaipaavat ja haluavat, ja sitten sen mukaan mentiin. Siinä oli suunniteltu semmoinen hyppytorni. Ja Tanskassa on uimala Kööpenhaminan keskustassa, missä nimenomaan tämä hyppytorni on valtavassa nuorten suosiossa. Ja tänne oli tarkoitus tehdä samanlainen, mutta todettiin, että se merivesi allas, mihin olisi hypitty, se vesi olisi ollut sen verran tummaa, että siellä olisi ollut turvallisuusriski, ja se valitettavasti jouduttiin jättämään pois. Se, mitä sen sijaan toteutuu, oli, että tehtiin sinne lasten allas, joka on täytty lämpimällä vedellä ja turvallisella syvyydellä. Se aika pitkälle palvelee lasten uimatarpeita. Ja sitten siellä on tietenkin se sisäpiha tai se avoin kenttä, mikä on hyvinkin joustava monikäyttöiseen lasten ja nuorten lähestulkoon mihin tahansa toimintoon, mitä se nyt vaan keksitään. Ennen tätä rakentamista oli useampia tämmöisiä helsinkiläisiä avoimia ideointipajoja, niin kuka tahansa oli tervetullut tulemaan, mutta tietenkään niihin ei erikseen kutsuttu nuoria tai lapsia kertomaan omia näkemyksiä, mikä näin jälkikäteen miettynä niin olisi ihan paikallaan. Se, mikä Allas Siipulissa onnistui erityisen hyvin, oli nämä suojaiset ulkotilat. Siellä on aika hyvä, mukava, lämmin, monikäyttöinen kaupunkiaukio. Ja sitten toisaalta siellä on se kahvilan puoli, joka katselee kaupunkiin päin, niin siinäkin on hyvä tuulensuoja, toisaalta se on aurinkoinen ja ennen kaikkea se näkymä sieltä kaupunkiin on sellainen, mitä helsinkiläisillä ei oikeastaan aikaisemmin ollut. Ja erityinen paikka on se koko kattoterassi, että ollaan niin kuin taivaan alla ja ihan keskellä Helsinkiä. Ja sieltä nähdään suoraan ulapalle sen taianomaisen pisteeseen, missä taivas ja meri kohtaavat. Omasta mielestä onnistuminen on koko se uimisen kokemus, että mikä ehkä menee jopa arkkitehtuurin yläpuolelle ja ohi, että se elämys on kokonaisvaltainen. Allas Siipul suunniteltiin alun perin kesäpaikaksi. Kuvitelma oli, että se on kesällä auki ja talvella siellä joku saattaa käydä vähän saunomassa. Todellisuus osoittautui, että se on ollut hyvinkin suosittu ympäri vuoden ja siellä nimenomaan se eksoottinen elämys talvella on vähintäänkin yhtä suosittu kuin kesällä. Se, miten siellä höyryten kävellään kylmässä ilmassa lämpimään altaaseen. Ja tämä on ehkä sellainen positiivinen yllätys, mitä monasti rakentamisessa tapahtuu. Että on joku ennakko-oletus ja se toteutuu toisenlaisena ja se voi olla parempi kuin se alkuperäinen ajatus. Mun mielestä arkkitehtuuritoimisto, joka sitten suunnitteli sen, niin on aivan mahtavasti onnistunut siinä suunnitteluprosessissa. Siis aivan käsittämättömän hieno rakennus tuli
upea puu, mikä siihen on laitettu silleen rimoina. Joo. Ja se on aivan todella sanoinkuvamattoman hieno rakennus. Joo, siinä on otettu myös niinku ilmansuunnat tosi hyvin huomioon ja Jep. valoa tulee just oikeista kohdista. Ja sitten se puu just, se jotenkin toimii siinä tosi hyvin. Ja varsinkin kun toi Pakkanen sanoi sit tuossa videossa, että näkee sieltä ylhäältä näkee sen horisontin. Niin. Ja se on mun mielestä aivan mahtava idea, että niinku kiivetään ja sitten sinne horisonttiin vähän niinku, se jäi mieleen oikeasti. Se, että siellä sitä pystyy käyttämään koko vuoden ympäri, vaikka se on ulko-uimahalli, niin se on tosi mielenkiintoista. Ja mä oon käynyt siellä talvella ja siellä oli ihanaa, kun pääsee saunasta kävelemään sinne ulkoaltaalle. Siellä matkalla koko ajan höyryä, mutta sitten kun pääsee siihen altaaseen, niin se on ihanan lämmin. Kattoterassi toimii mun mielestä tosi hyvin sellaisena hengailupaikkana, kun tämä suunnittelija tässä videolla sanoi, että nuoria ei ehkä niin hyvin otettu huomioon siinä suunnittelussa, mutta mun mielestä kuitenkin niitä hengailupaikkoja löytyy sieltä, että just tämä kattoterassi. Tietenkin siellä on alla Seapoolissa vähän hankala toteuttaa kestävän kehityksen kannalta näiden ulkoaltaiden lämmitykset, mutta ne on kuitenkin jotenkin maksimoitu silleen, että energiakulutus olisi mahdollisimman pieni. Ja mun mielestä Suomessa on todella keskeisessä asemassa se kestävä kehitys ja mun mielestä alla Seapool on onnistunut siinä tosi hyvin, että mä pystyn näkemään sen siellä samassa paikassa vaikka 50 vuoden päästä. Niin ja sitten myös sen lämmityksen sijaan, niin siinähän on kestävä kehitys huomioitu siten, että siihen on laitettu paremmat eristeet. Et siis sehän on väliaikaisrakennus, niin siihen olisi voinut laittaa kevyemmät eristykset, niin mutta siitä ei sitten tingitty. Alla Seapool on arkkitehtuuriltaan tosi erilainen kuin kaikki muut ympäröivät rakennukset siinä. Et siinä vieressä on presidentinlinna, joka on sitten tosi erilainen, mutta silti se mun mielestä sopii tosi hyvin just siihen ympäristöön. Tälleen helsinkiläisenä itsekin voin sanoa, että en kyllä näkisi sitä paikkaa ilman alla Seapoolia, kun aiemminhan siinä oli parkkipaikka. Et siis se on ihan oikeasti pakko sanoa, että jos se siitä lähtee, niin me menetetään osa Helsinkiä.